No niin, ole hyvä, Tuija. Kiitoksia omasta puolestanikin. Teillä on se konsensuslausuma luonnos, niin kuin Matti muistutti, niin tämä on vasta luonnos ja tähän voi vielä vaikuttaa. Niin Otatteko sivun kymmenen esille? Siellä alareunassa näette nykyiset terveyserot ja ne ovat valtavat. Samaan aikaan, kun tuolla haetaan yhden järjestön, eli nyt tällä kertaa Sydänliiton strategiaa kuvana, mä kohta selitän, miksi se teille näytetään, niin lähden jo liikkeelle kuuden pointtini kanssa. Ensinnä on niin selvää, että terveyseroja voidaan kaventaa. Mä olen törmännyt sekä aikaisemmin politiikassa että nyt myös tässä tehtävässäni väitteisiin myös alan ammattilaisilta, mutta myös perehtyneiltä päätöksentekijöiltä, että jossain määrin determinististä ajattelua terveyserojen suhteen on olemassa. Ne terveyserot, jotka teillä siinä kuviossa sivulla kymmenen on, ne voisivat olla huonommat, jos tehtäisiin huonompaa tai vielä huonompaa politiikkaa, ja ehkä alkoholipolitiikalla nyt niitä yritetäänkin uudelleen kasvattaa, mutta ne voivat olla merkittävästi parempia, ja jos katsotaan vain länteen naapuri pohjoismaihin, niin ne ovat. Tämä on mun ensimmäinen viesti ja konsensusryhmän viesti. No, toinen on sitten se, että terveyseroja voidaan kaventaa nykykeskustelussa väitettyä selvästi enemmän nimenomaan sotepalveluilla. Tunnistatte varmaan sen keskustelun, joka on ollut hirvittävän tärkeätä. Olen itse muun muassa terveysliikuntatoimikunnan puheenjohtajana. Silloin 2000-luvulla voimakkaasti ollut viestimässä sitä, että terveyseroihin vaikutetaan pääsääntöisesti muulla kuin suoranaisesti sotepalveluilla, kaavotuksella, alkoholipolitiikalla, sokeria, suola, ja, suolaverolla ja koulutuksella, työ, työllisyysasteella ja niin edelleen. Mutta nyt tämä viesti on ehkä mennyt jossain määrin vähän liiankin hyvin perille ja vääristyneenä. Meillä on paljon näyttöä siitä, että terveyseroja voidaan myös kaventaa nykyistä paremmalla sotepalveluiden integraatiolla joka on tässä konsensuslausumassa voimakkaasti esillä, ennaltaehkäisyn paljon suuremmalla painoarvolla koko sotepalveluketjussa. Sekä sekä tiedolla johtamisessa ja voimaannuttavalla viestinnällä. Otan esimerkin taas kertaalleen sydänliitosta siksi, että sen tunnen parhaiten, mutta nyt neuvolat kautta koko maan. Kiitos hallituksen rahoitukseen ja sitten jo pitkään STEA tai rahautomaattiyhdistysrahoituksen ne ovat ottaneet käyttöön tai ottamassa käyttöön. Nyt jo puolet neuvoloista sitä käyttää. Neuvokas perhemallin, jossa perhe voimaannuttamalla ja ikään kuin ammattilaiset koulutetaan siihen, että lopulta perhe itse omien arvioidensa ja ammattilaiskeskustelujen jälkeen määrittää omat tapansa edistää perheen terveyttä. Ja tämä viestintämetodi, joka tässä konsensuslausumassa esitetään kaikkeen terveysviestintään, niin on osoittautunut huomattavasti tehokkaammaksi kuin tämä perinteinen alhaalta ylös viestintä. Ja jos tätä ei tee nimenomaan sotepalveluketju, niin silloin kyllä terveyserojen kaventamisen näkökulmasta jätetään yksi keskeinen elementti tekemättä siis toinen viesti, että soteketjut, palveluketjut oikein hoidettuna voivat kaventaa terveyseroja enemmän kuin tällä hetkellä on ehkä laajamittaisesti ajateltu. Ja, ja sen takia tämä kuva. Kun ennen sote-uudistusta Sydänliitto uusi strategiansa ja katsoi, että mitä terveyserojen kaventamisen ja sydänterveyden edistämisen näkökulmasta kuuluisi tehdä yhtenä niin kuin ketjuna tai verkostona, niin nyt sote-uudistus, johon Matti Uusitupa jo ansiokkaasti viittasi, katkaisee kuitenkin päävastuun terveyden edistämisestä kuntiin, josta kuitenkin pääsääntöisesti terveysalan, sosiaalialan ammattilaiset poistuvat. Ja sitten vielä tuolla sairastuneiden tukemisessakin integraatio katkeaa sote-keskusten, pahimmassa tapauksessa katkeaa, mutta täytyy nyt olla taas optimisti, koska olen päättänyt olla optimisti. Mutta, mutta, tässä maailmassa varsinkin, kun meillä on entistä enemmän tietoa siitä, että, että, tämä oikeasti terveyserojen kaventaminen onnistuisi, niin meidän pitää olla taitavampia voimavarojen vahvistamisessa, ihmisten voimaannuttamisessa, viestinnällä, mutta myös muulla palveluilla. Niin tässä uudessa sote-mallissa on nyt, niin kuin kuuluu sanoa, haasteita. Ja erityisesti Nähdään kyllä huolena, joka tänään on tullut jo kahdessa puheenvuorossa, että jos neuvola toiminta vielä tässä maailmassa yhtäkkiä laitetaankin sitten tuonne sairastuneen tukemiseen pääsääntöisesti keskittyviin yksittäisiin sotekeskuksiin, niin tämä kokonaisuus, johon meidän kuuluisi päästä sekä terveyden edistämisen, mutta erityisesti terveyserojen kaventamisen maailmassa, on kyllä hyvin haasteellinen. En suoraan sanoen saa kiinni siitä ajatuksesta, eikä konsensuslausumakaan saa kiinni ajatuksesta ollenkaan. No sitten, jos yhden asian vaan haluatte tai lupaatte muistaa koko tästä juoksutuksesta, niin mun osuudelta, niin on se, että terveyserojen kaventaminen sotepalveluilla sen kaikista tärkein, ja huomattavasti vielä keskeneräisesti Suomessa hoidettu osuus on se, että meidän täytyy keskittyä raskausaikaan ja ensimmäisiin elämänvuosiin yhdestä viiteen tai yhdestä seitsemään. Me tunnistetaan terveyserojen kaventamisessa paljon paremmin nykyään ja hyvä niin, että se tunnistetaan niin nuorten nivelvaihe siellä peruskoulun jälkeen tai sitten se semmoinen niin 16-25-vuotiaiden miesten maailma, jossa muun muassa käsittääkseni, kun näen täällä päihdeammattilaisiakin, niin joku kummallisuus tapahtuu tosi nopeasti sen nuorten hyvän alkoholikehityksen jälkeen aika pian 18 vuotta täytettäessä. Suuri joukko noista nuorista hyppää suoraan sinne äsken nähtyyn aikuisten tilastoon. Me tunnistetaan myös. Työelämän kapeikko ja terveyserojen kaventamisen näkökulmasta entistä paremmin, ja meidän kuulukin tehdä sitä, myös eläkkeelle siirtymisen ja ikäihmisten terveyserojen kaventaminen muun muassa, se voima, voiman hankinnan maailma. Mutta se tieto, mitä suomalaisilla yksittäisillä huippulääkäreillä on ikävuosista, raskausajasta sinne viiteen vuoteen, niin se ei ole palveluketjujen sisällä vielä alkuunkaan muodostunut riittävän laajasti käytetyksi tiedoksi oppimishäiriöiden, käytöshäiriöiden, ennaltaehkäisyssä. Se, mitä neuvolassa ja sieltä saattaa vaihtaa ja voidaan tehdä, on kaikista suurin ja tärkein asia mun mielestä tässä koko konsensuslausumassa terveyserojen kaventamisen osalta. Lopetan siihen, että Terveyserojen kaventaminen tässä maailmassa, jossa kunnat vastaa terveyden edistämistä päävastuulla, on mahdotonta, jos meidän tietojärjestelmiä ei korjata sellaisiksi, että jokaisella kunnalla sillä porukalla siellä kunnassa, jossa ei pääsääntöisesti ole montaa tämän alan asiantuntijaa, ei ole toissijaista, toissijaisen tiedon pääsyä, siis tätä, mikä eduskunnassa käsitellään, muun muassa sen oman kunnan lasten painokehitykseen puhumattakaan kaikesta muusta, mutta edes tähän. Jos me kerta ollaan kohta 30 vai 50 vuotta mitattu ja punnittu jokainen lapsi vauvasta sinne per lukion loppuun ja ammattikouluun, ja sitten ne kuntapäättäjät ei kuitenkaan tiedä, miten siinä kunnassa asuvien lapsien painokehitys tapahtuu, niin tämä on absurdia. Ja sen takia se, mitä konsensuslausumassa sanotaan tietojärjestelmistä, myös sen koko perheen asioiden ristiin liputtamisesta, että milloin hoidetaan yksittäistä vanhempaa tai yksittäistä lasta, niin täytyy olla mahdollista liputtaa läpi niin, että samalla ammattilaiset näkevät myös sen perheen kokonaistilanteen. Tähän kun saadaan vielä päälle hyvät laaturekisterit, niin hyvähän tästä sitten kuitenkin voi tulla, vaikka huolia on. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos Tuija ja seuraavan. Työpajan eli ravitsemukseen keskittyneen työpajan puheenjohtajana Sirpa Sarile korva. Mene. Ole hyvä.